Moi kaikki! Lakun kanssa Tallimaidei! Elätkö Stanenkaan? Minä olen. Mä oon vähän niinku liian pitkä jo lakulle. Tää kesti taas 5 tuntia. Tallimaidei lakun kanssa ja nyt mennään. Noniin. Laukka! Hyvä laukka! Ja stop! Muistatko mä sanon? Niin? Otas, pitää vähän taas korjaa lakun kavioita. Pidätkö sä niin mä kuvaan? Tai se kuvaa. Korjaan tän lakun kavion. Mä menen nyt lakun kanssa silleen, että ei tarvitse työntää. No niin, hyvä laku. Kävellä vaan. Mennään lakun kanssa ihan rennosti. Ja. Tuosta tulee pieni alamäki, niin se on loukka-alamäki. Niin mä menen sen ja sit selkään, mut mä en pysty kuvaat sä. Tuosta tulee toi loukka-alamäki, niin Mä voin vetää. Mäkin voin. Ja kuvassa niin tulee niinku. Niin? Tuosta tulee loukka-alamäki, niin mä laukkaan sen lakunkaan. Oi. Okei, tässä alkaa tää loukka-alamäki, niin mä hyppään nyt selkää. Alamäki. Tuossa on meidän alamäki. Ja sitten kato. Nyt! Aika hidasta. Hän ei nyt oikein halua loukata. No niin. Nyt se lähti. Nopeampaa. Hyvä lau. No niin, lau. Hyvä. Oi, mene! Se oli ihana laukkaa.